Hello, hello! Minä olen Raisa ja tervetuloa mun Soundalicious-kanavalle. Täällä mä luen public domain äänikirjoja. Se tarkoittaa sitä, että niissä kirjoissa on jo aikoja sitten, tai ei välttämättä aikoja sitten, mutta kuitenkin copyright-oikeudet päättyneet ja niitä saa vapaasti lukea ja käyttää. Nyt kannattaa painaa tykkäysnappia, kannattaa tilata kanava, niin et missaa, että minkälaisia mahtavia kirjoja tulee ja minkälaisia jatko-osia tulee niihin kirjoihin. Ja mitä muuta mä keksin täällä, kuka tietää?